Hei, stop! Mä ottaisin 2 Suomen passia. Kelpaako 1400? No, mä ottaa se. Okei, juu. Naha. Iskä, koska me mennään kouluun? Katsotaan sitä sitten ensi viikolla koulussa. Tytöt. Te pääsitte kyllä kouluun, mutta teidän täytyy mennä vuorotellen. Miksi? No silloin kun me tultiin vaihtamasta rajan yli, kun teidän äiti oli velkaa mafialle ja ne tuli ja poltti meidän taloja ja tappoi teidän äidin, niin mulla oli varaa ostaa vain 1 henkilöllisyys. Niin teillä on niinku sama. Arvo mitä? No. Siis tiedätkö sen Andrein? Joo. Niin mä seurustelen sen kanssa. Mitä? Sen rasvaletinkaa? Se on kuin söpö. Tai onks et mäkin seurustelen sit sen kaa? Daa. Mä en jaks nyt oikeesti, mä menen syömään. Helvetti. Me on aivan selvä näistä kaikista helvetin laskuista. Voi saatana. Näin isä Nitku sanoi olohuoneessa. Isä sanoi, että meillä ei riitä rahat laskuihin. No, jos me tehtäis vaikka silleen, että kun toinen on koulussa, niin toinen voisi tienata rahaa. No eihän me mitään kaupoja voida alkaa ryöstää. No miten jos vaikka jotain jengiä? Ei ne liiku päivisi. No, mulla on nyt ihan pakko lähteä kouluun. Kato mitä se hommattuu meille. No ei me nyt mitään tappajia olla. No mutta kun... Mistä sä sait ton? Anna mä demonstroin sulle. Se oli semmonen heikko hermonen. Ensin mä fiilasin sitä. Sitten mä saikitin sen. Sitten menin puolelta toiselle. Ja se sekosi. Sehän on hyvä idea. Häh? Annetaan piinaa tyyppejä, et ne antais meille rahaa. Okei. Okay. Onko se valmis? Joo. Mitä sä sinne katselet? Jäniksiä vai mitä? Näkeekö sä pulujakin? Vai kasveja? Vai multaa? Mitä on uutta? Sun rahat. Ja isä on vielä töissä. Hei Ronja, mitäs teet? On koneella. Hei Ronja. Tiedätkö mitä se sun Andrea sanoi? No? Et 2 tyyppiä on varastanut niitten mafialta rahaa ja ne tarkoittaa meitä. Ne tulee tappaa meitä. Mennään tuonne piiloon. Ollaan nyt tässä piilossa. Ne ovat varmaan tuolla romuttamalla. Ok, mennään sinne. Siinä on parkki välissä. Hyppää vauhdista. Oota, mä parkkeeraan.
lähdetään Venäjälle.